Morjesta tästä edittipöydältä. Tässä on meidän matka Lyngeniin. Valitettavasti tuossa matkan lopussa niin Laurin puhelin sanoi itsensä irti ja sinne hävisi kaikki Laurin kuvaamat videot. Joten kaikki mun hauskat läpät nyt hävis vaan siinä. Mutta ei voi mitään. Tosiaan mitä jää jäljelle niin on tässä videossa ja ne on nyt editoitu tähän, joten nauttikaa. No niin. No niin, ollaan saavuttu Norjaa. Lyngeni ajettiin Suomesta ja me ei kuvattu nyt siinä, mutta aloitetaan tästä. Vähän kuvattiin. Aloitetaan tästä tää meidän vlogi shitti ja tällaisissa maisemissa ollaan ja tarkoitus olisi sitten mennä tonne perustaa tukikohta ainakin tonne noin. Aamulla aamuinti tonne. Sen jälkeen meidän plääne on lähteä vähän testaamaan laskukamoja. Käydä pari mestaa kattoo ja ylihuomenna pelkkää laskua. Kuinkas nyt vittu laittaa teltta pystyyn? Juu, ollaan aikaa kertaa. Reissu lähti eilen käyntiin. Ajettiin Aika darrassa. 2 päivää. Meitsi oli viettää vappua Helsingissä, eka vappu Helsingissä. Kyllä. Tuli juhlittu aika kovaa. Sitten iltajunalla Tampereelle. Eka ajovuoro lähti Patrikille, mutta sen jälkeen mä olin mukana ja oltiin yötä Oulussa. Kauan me nukuttiin. Joku 4 tuntia. Joo. Sen jälkeen matka jatkui ja Painettiin sieltä suorilta melkein tänne Norjaan. jep. Nyt on eka yöpymispaikka löydetty. Näitä kuvaa vähän tuolla meidän. Siinä on teltta. Juu. Vähän maisemia. Teltta on saatu pystyä aika kivalle paikalle ja tässä vietetään sitten eka yö. Ton vuoren taakse tonne noin olisi tarkoitus lähteä laskettelemaan. Se on meidän reissun niin se ykkösjuttu. Juu. Ja Pari päivää laskuun täällä ja katsotaan. Sitten takas arjen pari ja laitetaan Patrikin kanssa firma pystyyn. Juu. Siitä sitten joskus enemmän. Ehkä. Mahdollisesti. Toivottavasti. Mitäs nyt nyt- tapahtuu? Nyt on reissun eka huikka. Purkka ylähuuleen. Eka yö takana. Koko yö sato vettä. Vähän se. Välillä vähän kovempaa, välillä vähän vähemmän. Ja suurimmaksi osaksi kamat kuivana. Jep. Vähän tullut jostain sivusta. Tyyny märkä, Vettä. mutta puoliksi kuiva. Jep. On hyvä. Nyt aamupalan kimppu hyviä yöunien jälkeen. Itse sain nukuttua joku varmaan 10 tuntia. Mentiin tosi aikaisin nukkuu. No niin, eka kävelypätkä takana, ei tarvinnut kauaa kävellä ja nyt skinit päälle ja aletaan kipuumaan vuoriin ylös. Tässä on meidän eka. Aika chilli pitäisi olla. Huomenna sit kovempiin mäkiin, mut käydään testaa kamoja. Vyöreput toimii jne ja sit voi lähteä vähän kovempiin mäkiin. Vai mitä Patrik? Juuri näin. Tässä on sitä jotain. Tää on siistiä. Täällä ollaan matkalla kohti huippua. Maisemat on aika helvetin hyvät. The top, baby. Paljon Lauri me ollaan tultu nyt matkaan? 5,5 kilsaa ja 609 metriä vertikaalia. Nyt on niin jyrkkä, että Lauri laittaa kypärän päähän. Tässä on tommonen pikku. Tätä ei varmaan tässä kamerassa erotu, mutta tää on varmaan joku 45 astetta tää kulma tässä. Nyt lähdetään testaa sukset reppuun ja kiipeämällä ylös. Mä sanon jätkät, että tässä on teille sitä ekstriimiä. Tää on niin vittu jyrkkä kohta tästä kamerasta. Se ei edes näy tähän kameraan. Ihan sairasta.
eka laskupäivä takana ja autossa nyt ruokailu menossa seuraavaksi. Ja hyvä lämmittelylasku. Elämäni kuumottavin nousu ja lasku. Mut helvetin hyvä päivä. Tiedättekö jätkät mitä meillä on iltapalaksi? Täällä on simpukoita. Mikäs meillä on siinä? Meillä on kiviburgeri. Se menee tänne. On noin, ja aletaan painelee syvällä. Kiviburger. Ja suoraan merestä puolesta ei voi olla tuoreempaa. Toka laskupäivä. Ollaan seuraavaksi myös aamuuinille tohon noin. Lauri tuolla laittelee vesiä. Sit aamuuinnin jälkeen niin vähän kamojen välppäystä ja sit mennään Tooppaankaan jubailee tohon ja suunnitellaan varmaan, että mitä tänään lasketaan. Se dippaa vaan tosta. Lauri, mikä on paras tapa aloittaa aamu? Aamuinti. Jäisessä jäämeressä, vaikka siellä jäätä ei olekaan, mutta jäistä se silti on ja kohta lähdetään laskeen. Nyt ollaan tullut eka nousus. There's no ego out here, man. Ja? Jep. Nyt ollaan tultu eka nousu. Lauri tulee tuolta ja puuskissa tosi kova tuuli. Yes. And if they're not sticky, stick them back together. You stuff them in your body and you warm up a little bit. En tiedä kuuluuko tää kameraan, kun täällä on hirveän kova tuuli, mutta olosuhteet on nyt semmoset, että ei pysty jatkaa tästä näin eteenpäin. Tää tulee tästä niin vettä. Joo, äsken nähtiin tuonne lumivyöhykkeeltä tuolta alas ja kovaa tahtia. Seuraavaksi pitäisi vetää tuollaisen vuonon läpi ja tää meidän opaskeli sitä mieltä, että ei sit pysty mennä, että se on liian iso riski näin kovassa tuulessa. Jep. Otella on jalkojen tilanne vähän huono. Joku mono hiersää jalkaa auki tosta näin. Toivotaan, että huomenna on parempi päivä. We've got all, look at the cornices. All of this. Honestly, I don't think it's the day for it. Okay. Mulla on ihan hyvä, kun mulla on ruokaa suuntaan. Ei mua kiinnosta laski. Äskellä nauraa siellä. Niin. Joo, tultiin nyt tähän parkkipaikalle. Tuolkin tulee porukkaa alas. Vuorelta siellä on aika huonot olosuhteet. Ja... Niin. Nyt ollaan tässä. Fellas, I'm gonna go ask. Joo, toi Fella menee kysymään. Ei se sano. Hei Fellas, I'm gonna ask. Ja katsotaan, että mitä tehdään täällä. Lähdetäänkö Tromsoon se vai? Voi olla, että me mennään taas vuorelle ja tullaan alas. Niin, ei sitä tiedä. Se on aika jännä juttu, jos me mentiin vuorelle ja tultiin siellä alas. Se on aika jännä juttu. Nyt tekis mieli pilkku. Sama. Jep. Mut sauna on meidän ehkä plääni. Ja sitten me lähdetään kaupungille. Jep. Laitetaan kamat kasa. Joo, piti olla kunnon urheilumatka, mutta nyt me löydettiin itsemme pizzeriasta. Ja iso bisse.
Iso bisse ja pizza. Mennään saunaan. Laitetaan saunan päälle. Ollaan Tromsassa välisaunalla. Juu. Sauna. Käydään hakee pullo jallua. Tromsosta ajettu vähän matkaa ja etsitään seuraavaa deltapaikkaa. Tultiin nyt vasta rannalle, missä me oltiin ekana päivänä, niin tuolla noitten vuorten välissä näkyy toi, niin siitä kiivettiin ylöspäin. Tuolta käytiin, tuolla oli eka lasku. Nyt tällä säällä pääsis korkeammalle. Jep. Huomenna vedetään toi aina. Ei näy ihan huipulle, mutta Vähän on pilvistä vielä siellä, mutta toivotaan, että huomenna päivä selkeentyy. kyllä. Täällä kokataan vähän lohta ja katkarapupastaa. Tää katkaravut alkaa valmistua pikkuhiljaa. Laitetaan pastat tulille. Vähän tuorepastaa, mozzarellaa ja prosciuttoa sisällä. Aina. Ai että on hyvä. Sitruunan mehua. Vähän lisätään suolaa, pippuria. Safka valmista. Viimeiset sekoittelut. Sieltä just paistut lohet. Hyvää bröheiiniä. Katkarapusoossi. Oliko sulla jotain asiaa? Miten nukutti? Hyvin. Varmaan 12 tuntia. Joo. en vitussi, kun ihan normia. Mut joo, pari kertaa alkoi ahistaa, kun sato lunta teltan päälle. Sitten mä katoin teltasta ulos joivua, että ei perkele. Otin mun keksi ja aloin sulattaa sitä lunta raivokkaasti, mutta se ei riitä. Mä vedin takas nukkumaan ja tosiaan aamupalaa. Kyllä on pakko myöntää, että vähän vituttaa, että vieläkin on pilvistä. Säätiedotus eilen lupailee, että tänään olisi ollut enemmän aurinkoa näkyvissä, mutta ei vittu näy. Missä se on? Missä se on? Vähän kahvia, vähän puuroa ja jos näillä jaksaisi sitten vielä viikon laskupäivän vetää. Ei. Joo, päivä 3 ollaan täällä kiipeämässä. Huipulla olla. Tästä on hirveästi korkeammalle viitty mennä, kun pilviraja on tossa. Ajateltiin, että tää on meille hyvä kohde. Paljon me ollaan tultu 5 kilsaa kävelty. Ollaan tällä hetkellä 873 metriä merenpinnasta. En tiedä, hyvä fiilis. Kohta Pate kuva tänne. Kohta jotain huikatti allua. Kyllä, ja sen jälkeen lasketellaan merelle päin. Eikä tuulekaan. Ei, aivan ees, voi polttaa sikaria. Kaiken näköistä. Päihdytään vaan. Sen tekee me täällä ollaan, että voidaan päihtyä hyvällä omassa. Jep, vähän urheilua ja sen jälkeen voi juoda jallua. Juu. Pilvus sai. Mitä? Joo. Joo. Juu. No on vähän puuteria pöytää. No. Ei oo.
Norjan puuteri. Meillä on ollut aika paskat, tai ei nyt paskat, mutta kohtalaiset olosuhteet, mutta me ollaan silti nautittu. Jep. Nyt ollaan nähty aurinko ehkä 2 kertaa, että se paistaa meitä kohti. Kyllä me silleen tolleen nähdään, että tuolla paistaa aurinko, joo, ja tuolla. Mutta ei ikinä missä me ollaan. Ei. Tuohon kielessä. Puhelin pois, niin voidaan juoda jallua. Oi, moi, mä oon Lauri ja mä näytän teille, miten toimia lumivyöryssä. Eka, sauvat vittuu. Sit uidaan siinä lumivyöryssä. Koetaan pysyä pinnalla ja hengitetään, jos pystytään vielä tälleen näin. Sitten kun alkaa pysähtymään, keuhkot täyteen happea, turvataan suutiet. Sitten Saavuttiin autolle laskun jälkeen ja se taisi olla kauden vikalasku siinä. juu. Tää laskukausi oli tässä. Vikalasku oli kyllä ihan paskaa. Jep. Mutta onneksi kiivettiin ylös se kokemus. Tässä kinnailussa on paljon myös se matka sinne ylös. Kerran kaaduin, mutta se ei ollut. Se oli ihan ok. Jep. Parit klipitkin sieltä saatiin. Juu. Ainakaan Huusettiin. ei oltu pilvessä, että sen verran hyvin meni toi nousu tonne, että just oltiin siinä pilvirajan alapuolella. Niin. Onko sulla enää mitään fiiliksiä? Hyvä fiilis. Hyvä fiilis. Vähän sattuu jalkoihin. Jep. Oli aikamoista ryövytystä toi viimeinen. Eipä siinä, me pakkaillaan tässä kamat ja sitten syödään ja mietitään mitä tehdään seuraavaksi. Äijä, tästä menee nyt se vlogi päälle. Sä vois sanoa tommosta vlogia.